Moikka ja tervetuloa taas Pakusta matkailuautosarjan pariin. Tässä jaksossa tehdään sitten kalusteet, eli rakennetaan sänky, sitten myös tuossa alapuolella oleva pöytä ja penkistöt. Ja sitten myös vielä tehdään istumapaikat, mihin integroidaan kenkäteline ja plus tehdään säilytystilat noihin penkkeihin. Jotenka tervetuloa messiin ja pistetään intro pyörimään. Moikka ja tervetuloa Dokkari-kanavalle seuraavaksi kun mä muutan Daily Iveco-auton matkailuautoksi. Tämä auto toimisi tosiaan ennen työkalumyymälänä, jotenka ei muuta kuin lekka käteen tekemään autosta matkailuauto. Tervetuloa messiin ja mun nimi on muuten Kari. Sitten päästäänkin pistämään seuraavaksi varastotilaan uutta mattoa. Tämä vanha matto on niin kulahtanut ja rikkinen ja repaleinen. Yms ja aika hirveän näköinen, niin pistäisi uusi musta kumimatto tänne taakse. Eli ei muuta kuin seuraavaksi mittailemaan ja sohlaamaan. Kumimaton asentaminen kävi suhteessa kivuttomasti leikkaa liimaan metodilla. Laitoin vielä painot päälle, jätin viikoksi kuivumaan ja sillä välin lähdin kaverin kanssa sitten viikon snorklauslomalle Korfuun. Oikeassa yläkulmassa linkki reissuun. Reissusta kun palasin, niin tein sängyn päätyseinät ja tapetoin sinne tapetilla, mitä löytyy entuudestaan varastossa. Seuraavaksi sitten sängyn rungon kimppuun. Jes, sitten toi tukipuut saatu, eli pitää tällä hetkellä sitä pystyä, ettei se romahtaa. Mä tein semmosen sängyn, mikä saa vedettyä siitä pidemmän sitten, että menee katsastukset läpi. Seuraavaksi minun kanssa noi tukipuut kannaputtaa tonne kiinni. Runkopuuna käytiin välisenä tolppia ja sängyn kooksi tuli 160 x 165 senttiä. Rakensin vielä vetomekanismin, millä saa sängyn vedettyä noin 195 senttimetrin pituiseksi. Itseään olen noin 190 senttimetriä pitkä ja mahdun nukkumaan hyvin sängyssä poikittain, ilman että sänkyä tarvii vetää pitkäksi. Tämä oli se suunnitelma. Sängyn pohjamateriaaliksi valintui sitten rima ja asennus harvaan, jotta aukaisumekanismi mahtuu toimimaan. Sängyn aukaisumekanismia piti vaan aika paljon säätää, mutta yksinkertaisuudessaan 2 palkkia vierekkäin, missä urat keskellä ja ne ovat puutattu kiinni toisiinsa. Ja palkkien väliin laitoin prikat, ettei puut ota kiinni toisiinsa. Myös sängyn rimoihin piti laittaa toisen päähän prikat nostamaan niitä hieman irti rungosta, jotta eivät ottaisi aukaisumekanismiin kiinni. Just tehdään tulevalle pöydälle tukikehikkoa tänne sängyn alle. Tää tulee sellainen pöytä, kun sä vedät sen tuolta ulos, niin täältä tulee 1,20 m pöytävaraa tonne päin. Sen takia 1,20 m, että siihen mahtuu monta syömään. Ja yksi tyyppi jopa pystyy sitten syömään tuolta vessan pöntöltä istuen, jos on tarve. Mutta joo, tällä hetkellä kiinnitetään tähän sängyn kehikkoon tai tähän tukikehikkoon, uutta tukikehikkoa, minne sitten tulee nämä liukuvat hihnat, ei kun kiskot siis. Me eiköhän aleta kiinnittää ja sohlamaan. Ollaan jo sohlattu sen verran, että me jouduttiin pistää tätä väliä isommaksi joku aivopierun takia. Se oli jäänyt 46 senttiä, vaikka se piti olla 60 senttiä. Tyrä kuin tyrä. Elikkä mun tulee se levy tähän päälle. Tän päälle. Enkä mä tää äsken ihan dillenä porannut se tänne ylös asti kiinni. Eihän tähän mitään levyä enää mahdu päälle, kun tää menee kiinni. Dille dong. Elikkä tehdäänpäs taas pieni korjaus ja fiksaus. Decent. Unbelievable. Vähän tuli nafti, niin me joudutaan nyt tekemään pian patentti. Me joudutaan tiputtaa noita kiskoja vähän alemmas. Kyllä sinne menee, mutta varmaan kun tulee yksikin pieni ilmankostus, niin ei mene enää. Me päätettiin tehdä sinne tämmönen niinku demolevy tai palikkalevy, mitkä juntataan tonne väliin, otetaan tää levy pois ja pistää nää tänne väliin. Ja sitten me tiputaan kiskoja ja pistää nää sinne väliin, että me saadaan loppujen lopuksi tää kokoinen rakous ja make sense. No, mutta ei se mitään tehdään, niin näette.
Siellä tuli taas VG-kaveri käymään. Pöytämateriaaliksi valintui kuusipuu. Alun perin piti tulla samaa tammilevyä mitä keittiön, mutta maailmantilanteesta johtuen ei ollut tietoa, koska materiaalia saisi lisää. Pinnointin pöydän samalla valkotammipuuvaahalla mitä keittiön taso. Seuraavaksi leikataan sitten patja sängyn kokoon. Noin, sitten on vihdoinkin saatu patja tänne. Tää on Ikean patja käyty ostamassa. Tää on täys vaahtomuovipatja. Muistivahtoa ei, koska sitä ei voi leikata, koska se ei pidä muotoos. Nyt pitäisi seuraavaksi sitten mitata ja leikellä ja sovittaa paikalle. Eli tuolta lähtee 165 miinus 2 metriä, niin 35 senttiä pois. Joten eiköhän pistetä suitsait sukkelaan ja piilellään menemään. Ja nyt mähän nyt jo mun mattopuuko, eli seuraavaksi mä hakea sen. Överhelposti leikkaantuu, mitä kummaa. Noin, se meni hyvin. Ja oli vielä uusi terä, niin tää oli paljon kivuttomampaa, mitä mä luulin. Testaanpas. Ja tämän takia mä rakensin tästä sängystä 160, koska mä oon liki 190 senttiä pitkä. Mä pystyn makaamaan täällä poikittain ilman, että tätä sänkyä tarvii aukasta. Ja nyt kun tää on 165 senttiä näin päite, niin tänne mahtuu jotkut pykmit sitten nukkumaan näin päite. Mä en kyllä mahdu tänne. Mut näin päin mahtuu. Hoho. Ja sit kun tää sänky aukeentuu se about 35 senttiä, niin tässä saa sit sen 2 metriä pitkän vielä tästä sängystä. Ja nyt kun tästä jäi vielä tästä sängystä se 35 sentin suikale yli, niin sit tulee tänne niin sanotusti selkänoja. Tämmönen. Aika hyvä fiilis. Taidaanpas viettää ensi yön täällä ja fiilistellä, vaikka on vähän kesken. Juurikin hyvä. Sitten pitäisi kiinnittää pöytä tähän systeemiin. Mä keittein tähän semmoisen niin sanotusti patentin, että nyt kun tässä on tää pöytälevy paikalla, ja tästä tääkin ympäri, se on oikein päin. Näin. Niin mä vedin pöydän vaan törkeästi halki tästä. Ja sitten täältä nousee lokerikko. Toi pitää vaan porata saranoille. Tänne sit saa läppäritty nämä muut kaapelit. Yms. Kuinkas muuten ollakaan? Eli kun mä kiinnitetään laatikon pohjalevyn tänne, niin eipä tullut mieleen, että eihän mä saa pistettyä noita saranoita kiinnitettyä mitenkään. Elikkä otetaanpas pohjalevy nyt irti. Noin, sit se olisi sitten se valmis. Sitä piti aika paljon vielä mallata ja sohvata ja säätää. Mut kuitenkin nyt mulla on pöytä ja pöydästä aukeentuu lokerikko, minne saa vaikka sitten läppärin talteen tai hiirettä jotakin muut kaapelit tai ihan mitä vaan ikää haluaa. Miksei vaikka ruokailuvälinesarja. Tämmönen. Ja sitten tässä oli se hyvä puoli vielä tässä pöydässä, että nyt mä istun vessanpyntylä ja noin. Nyt mä pystyn jopa vessanpyntylä syömään, jos semmonen fiilis sattuu. Sitten just väännetäänkin hyllyä tai niinku komeroa tonne autoon, eli tänne kohtaa. Käydään sisään vähän kurkkaamassa. Eli tuohon seinälle juuri testailen ovilasta noita kohtia ja sitten mä oon saanut jo 3 tällaista osaa, jotka kiinnittyy tänne näin. Ja sitten yksi osa kiinnittyy kattoon ja loput me pultaan tänne auton runkoon kiinni ja sitten noihin mun tukipuihin. Ja sitten tähän tulee vielä tänne yläreunaan tulee vielä pitkä lista, minkä mä pultaan sitten vielä kattoon kiinni. Ja on kumma, jos tippuu alas. Tosiaan ei sitä koskaan tiedä, mutta kuitenkin. Semmonen. Jotenka, eikö lähdetä moda näitä valmiit olevia paloja tehdä vähän tukirimoja sinne.
Eli käytännössä poikkileikkaus on about tätä tyyliä. Seinäkaapiston rungottein liimapuulevystä, jonka maalasin valkoisella kalustemaalilla valkoiseksi. Ovet ja saranat ostin Ikeasta. Ovien koko on 35 senttiä kertaa 80 senttiä. Kaapiston tukirungon palaset ruuvasin ja liimasin kiinni toisiinsa. Kaappi joutui vielä aika montaa kertaa sovittamaan paikalleen. Sitten asennellaankin saranaa. Mulla on tämmönen Ikean joku länkkä sarana ja se taisi tulla seuraavaksi porata. Katsotaan nyt, että kuinka on ruuvia tai kuinka paljon ohjat edes katoa, kun näitä taitaa lätkiä tonne, mutta ei se pitäisi olla nyt niin erikoista. Kunnon pilipali-palikka-peli taas. Taas joutuu raapimaan pääpunaiseksi ja murehtumaan. Meillä helkkarilta oikein toimii. Ja sit tos kohti niinku noin. Kaapien ovet oli alunperäisesti tehty eri saranoille, jotenka vielä piti hieman modata. Sitten koetaan paikkaa seuraavaksi. Pistää se ovi tuonne paikalle. Täällä on joku mittavirhepaholainen taas. Koska sohlaus on taas kovaa ja äsken näytti, että kaikki enää vähän päin mönkää, niin me peruutetaankin tätä hommaa sillä tavalla, että me lähdetään hyllyä asentaa tuolta tänne päin. Koska tää väli ei jostain kumman syystä ihan natsannutkaan oikeaan kohtaan, niin meillä on yksi ovi, missä on vielä saranojen reikin, niin me koitaan pelaa sen kanssa. Eli me tehtiin tuohon täysin oma viivotus ja koitaan, jos me saataisiin sillä pelattua se tuohon kuntoon. Koska olemme saada sillä tavalla sitä kuntoon, niin sehän tarkoittaa sitä sitten, että me joudutaan koko homma ehkä tuolta irrottamaan, tekemään kaikki uusiksi ja se ei oikein tällä kertaa oikein napostele. Ongelma oli siis ovien välinen tukipuu. Joku höplä oli käynyt matkan varrella ja se oli liikahtanut 5 mm väärään suuntaan. Jotenka korjausliike tehtiin saranoita liikuttamalla, jolloin ovien väliin pitäisi jäädä oikean kokoinen rako, ilman että ovet ottavat toisiinsa kiinni. Ei! Vähän jäi tiukaksi. Elikkä tää sarana näköjään elää tämän verran. Elikkä me otetaan noita äskeisiä reikiä 3-4 milliä tonne päin, niistähän se pakottaa sen tänne päin. Nythän se toimii. Jotenka pientä säätöä vielä. Ja näin saatiin korjattua pienillä mittauksilla ja pienillä saranan liikuttelulla, niin kaikki toimii. Muchos buenos, nachos tuenos. Noin, ja nyt tänne jää tommonen ihan hyvä rakoki. Semmonen millipeli liikuttelu. Olin paljon miettinyt, millaiset istumapaikat teen pakuun, ja päätin tehdä kiinteät istuimet. Rungot tein rimasta ja sivutseinät ohutvanerista. Suihkunpuoleisen istuman vieressä seinässä on syvenne, johon saa tulevaisuudessa läppärin ja kaapelit. Sitten just kehittämään tätä toisen puolen istuinta ja meni vähän hankalaksi, tai mikä tässä nyt ikä ei olisikaan koskaan hankala, mutta hankala silleen, että mä avaisin tänne tämmösen Ikean kenkälaatikon integroida tähän runkoon juurikin näin. Niin se ei ollutkaan niin helppoa, koska kaikki kulmat ja tilan jako ja tilan koko ja muut, niin taas ollut semmoista päänraapimista ja palikoiden kanssa tekemistä. En ole edes viittynyt vielä kiinnittää mitään näitä, kun mä veikkaan, että mä tyrin silti. Joten aikohan tyritä lisää. Kenkälokerikko osoittautui yllättävän haasteelliseksi upottaa kalusteisiin. Ja myös pakun seinät ovat kaarevat. Mutta aika monen mittauksen ja sauksen jälkeen sain palikat vihdoinkin sopimaan. Runkoon tein vielä syventeen, minne saa esim. Juomapullon tai sateenvarjon.
Sitten leikataankin tää niinku sisäpuolen levy tähän. On vanhaa lentovaneria tänne jäänyt, niin mä leikkaan siitä nää sisäosat tähän hässäkkään, eli näihin penkkien runkoihin. Vedetään muistiviivoja. Let's leikkaa sen jälkeen let's liimata. Kun osat oli leikattu, niin vaneriosat maalasin valkoiseksi ja rungot petsasin tummaksi. Runko jää istumien ulkopuolelle näkyviin. Pieneen syventeeseen, mikä jäi kalusteisiin, niin asensin kuminauhaköyden. Näin pysyy tavarat paikalla ajon aikana. Noin, siinä on paljon numero 2. Mä unohdin vaan tehdä näihin kumpikin ton ledeille sähköreijät, eli joudut vähän vielä porailemaan ja säätämään. Eli tänne tulee alaspäin ledit, mitkä valaisee mistä tuosta alaspäin, niin sitä lattia kanssa näyttää vähän valoisammalta, jos on sellainen fiilis, että haluaa vähän valoa lattialle. Mutta eikö aleta lätkimään näitä sitten vihdoinkin paikalle. Kiinnityksessä käytin kulmarautoja ja lisäsin rimasta tehtyä runkoa vielä istuimen sisälle. Ja samalla joutui tekemään vielä sähkötöitä LED-valaisua varten. Näin, ja sitten on ensimmäinen puoli vihdoinkin kiinnitetty. Se ei kyllä siitä tule näköjään irta yhtään mihinkään siis. Ja tähän tulee sitten se nosto-ovi vielä, ei kun kansi siis. Ja tästä tulee sitten jonkunnäköinen tavarasysteemitila. No näin. Nyt voi vähän jo fiilistellä penkin kanssa ja vetää pöydän tähän esille. Oho. Noin. Alright. Sitten muuta kuin toisen puolen kimppu toi vei yllättävän paljon aikaa taas, kun siellä oli piuhatusta vielä vähän kesken. Yms, niin taas otti omaa aikansa, mutta siinä se nyt on. Ja seuraavaksi sitten taas tämän toisen puolen kimppu. Helkkarin hyvä. Sen takia tulin tänne alle, että mä näen, että toi kulma, mikä tonne päin menee saman tien kohdille. Mä ruuvasin tätä jo vähän kiinni tähän, niin mä saan se ainakin saman tien sen oikean kohdan menemään tonne päin, jotenka ei muuta kuin jätkä helmaalle ja mittailemaan. Kulmasauksen jälkeen olikin aika laittaa pienosaranat istuimiin kiinni, jonka jälkeen pääsikin tekemään sitten istuimien pehmusteita. Seuraavaksi tehdäänkin istuinsuojat tai istuinpehmustet oikeastaan. Ja nyt kun se on tuossa päällä, niin mä hyppään seuraavaksi tuonne alas ja piirrän viivat, että varmasti menee kaikki mittaukset kerrallaan oikein. Sitä tarkoittaa, että ne menis oikein. Jotenka eiköhän painota tänne patjan alle taas piirtelemään viivoja. Sillä välin kun rakas äitini ompeli kankaita istumien pehmusteille, niin itse asensin kaasuoset penkkien kanteen. Sitten saatiinkin kippisysteemi asennettu tähän juuri. Noin. Oli vähän äkäiset noi kaasuoset vaan tilattuun näköjään. No, ainakin menee kiinni. Ja sen lisäksi eka tyyny valmis. Bam. Aika hyvä fiilis taas. Eikö siitä valmistaudu jossakin vaiheessa. Sitten käydäänpä tsekkaamassa, mitä äiti tekee tuolla sisällä. Saako se toisen tyynyn kohta valmiiksi? No, valmistuuko? Pikkuhiljaa. 20 senttiä. Noin, sitten on kaikki ommeltu kasaan vihdoinkin ja seuraavaksi tää päätypala pitäisi tuohon kiinnittää. Katos, täältä on unohtunutkin vielä osa. Me vedetään tarralla tätä tonne ja sitten tää tarra toinen pää liimataan 2-puolisen 3 mm teipillä tähän runkoon kiinni, niin sit se pitäisi pysyä koko ajoaikana.
Siinä meillä nyt on pakussa sohvat. Alright. Noin, nyt kun tää on tossa kiinni, niin täältä sit saa otettu ton pois edestä ja päästään sitten niin sanotusti komeron tai arkun puolelle. Tää ei tässä nyt minnekään liiku, niin tää sitten stoppaa tonne, ettei ajoaikana tyynyt lentele. Oppa. Seuraavaksi asennetaankin sitten vähän lediä vielä tänne pohjaan, että se valaisisi tän lattia. Tuossa se maassa nyt lötköttelee. Niin seuraavaksi se teippaillaan tänne kohtaa kiinni, niin sit se antaa vielä tuommoista lattiavalaisun tähän, jos olisi sen jälkeen taas vähän kirkkaampi paku sisältä. Jotenka ei muuta kuin varmaan taas ruimäisseli käteen katsomaan, että minne tonne sen saa piilotettua. Nyt kun tätä ledinauhaa tonne liimaa, mitä noit aikaisemmat ledinauhat, niin siinä on ollut suojakumi päällä ja tässähän ei oo. Sellainen tunne, että tää ei välttämättä kyllä tule olemaan kovin pitkäikäistä. Sitten pääsen nähdään. Ei ollut ihan varma, mistä kohtaa piti katkaista äsken. Katkaisi ihan oikeasta kohtaa. Siinä oli liitoskohta, mutta sitten mä laskeskelin vaan, että on 3 lediä. Joku diodi tai joku muu vastaava tossa välissä, niin siitä kohtaa uskaas pistää. Koska tossa oli tommonen tinauskohta, niin siitä kohtaa pystyis näissä ledinauhoissa yleensä näkyy tommoset saksella merkityt kuvat, mistä pystyy niinku leikkaa poikki. Toisen istuinosan ledinauhaa piti hieman lyhentää, jotenka polki kuumaksi ja nauhaan uusi sähkönsyöttö. No niin, tsekataanpas. Mites äijän käy? Bam. Tulepas muuta niistä yllättävän paljon valoa. Samoin taas toi päävalo täältä. Oho. Aika poppeles makea valaistus tuli. Mitäs sit kun vetää tän pöydän tästä auki? Joo, ei sinänsä huono. Jos haluaa tehdä vaikka illalla hommia, niin pystyy silti tekemään. Tarkoitan siis sitä, ettei tarvitse käyttää tuo päälivaloa eikä tule siltikään ihan pimeäksi. Ehkä mä kuitenkin pistän tonne jonkun himppari, pitää tilata se jostakin. Ei montaa euroa maksaa, että saisi vähän potkua pois kumminkin. Toi näyttää kyllä aika voimakkaalta valaistukselta siihen, mitä sitä ATC alun perin on, mutta siinäpä se nyt on. Ja näinhän se sitten saatiin valmiiksi. Oikeastaan aika tyytyväinenkin näihin, mitä sai tehtyä. Näihin yläkaappeihin hommasin vielä Ikeasta erinkokoisia pieniä säilytyslaatikoita. Ja sitten oikein tyytyväinen lopputulokseen oikeastaan oli nämä kumilankahyllyt. Ja tänne nyt saa sulla sen verran tavaraa, mitä ikään haluaa, eikä tarvitse välttämättä pelätä niin paljon, että tippuuko matkan varrella pois, jos lähtee ajoon. Ja sama on tuolla eteisessä. Samalla idealla toi hattuhylly on rakennettu. Ja sitten tästä sängystä vielä sellainen, kun tähän oli nyt se about 160 x 165, niin tässä pystyy pötköttelemään tälleen sivuttain, niin ei tule siltikään niinku jalat tuolta yli. Eli ei tarvitse oikeastaan vetää koskaan pitkäksi, jollei sitten 2 ihmistä nuku. Mutta ei kai siinä sen kummallisempaa. Kiitti kun tsekkasit video ja laitahan kanava tilaukseen ja ei muuta kuin ensi kertaa. Se on moro.